äänitys päälle. No niin, äänitys on nyt päällä ja tässä Mari kyseli paria asiaa, niin sanon ne vielä uudestaan. Elikkä siellä oli tuommoinen rivillä 39 donc plus d'école, joka tarkoittaa, että ei enää koulua, se on ihan harhaanjohtava, koska se nö-sana puuttuu sieltä. Ja tämä oli ihan hyvä paikka. Ja sitten toinen oli tuolla rivillä 45, tu veux dire sécher les cours. Eli ensin tämä Tuomas on käyttänyt sitä vanhahtavaa muotoa faire l'école buissonnière, ja nyt tämä korjaa, että tarkoitatko, että pinnataan koulusta, eli antaa tämän nykyaikaisemman muodon. Okei, ja nyt me sitten lähdetään vielä lukemaan tämä juttu. Okei, se ei tuolla laita yksi. Pystyykö tekemään asialle mitään tässä? Ei ihmeessä tää kuule. Tää on kyllä niin kovalla nyt kun se vakoilua. Onkohan meillä mennyt joku rikki tässä, että meidän pitää peräti vaihtaa konetta nyt sitten täälläkin jatkossa. No nyt kun sulla on ne hyvät kuulokkeet, niin kuuletko yhtään mitään nyt kun mä yritän saada tätä eteenpäin vähän. Hetkonen, mitähän täällä tapahtuu nyt? Okei, nyt jos sä kuulet edes hiljaisella sen sieltä, niin mä luen sen vielä uudemman kerran, niin saapi Jennakin sitten kuulla. Niin kuunnellaan ensin se ranskalainen ja sitten mä luen sen, kun meillä kuitenkin on tämmöinen aika lyhyt pätkä tässä. Alors, ça vous a plu? Ja nyt sä. Oui, beaucoup.
Je ne savais pas qu'il y avait autant de boulot ici. Je crois que je n'ai jamais vu autant de neige de ma vie. Je n'ai jamais. Normal en Bretagne, il ne neige presque jamais. Ok, je n'entends pas. Okei. Yritämme vielä, jatketaan. N'empêche que l'hiver dernier, il y a neige pendant une semaine. Ja sanotaan vielä saatoin ääntää tuon väärin, että satoi lunta il a neigé. Oui. Résultat, plus de transport en commun, donc plus d'école. La belle vie, quoi. Ja pätkästään tämä jostakin kohtaa. Oui, mais chez vous, c'est un phénomène extrêmement rare. Alors qu'ici, on sait qu'il neige tous les hivers. Même quand il dégage la route. Oh, sorry. Otetaanpa uudestaan. Mä hyppäsin yhden rivin tuossa yli. Même quand il y a une grosse tempête de neige, les chasse-neige sont là pour dégager les routes. Dégager. Aucune excuse pour faire l'école buissonnière. Tu veux dire chercher les cours? L'école buissonnière. Otetaanpa vielä tuo uudestaan tuo pinnaus. Sécher les cours. Je ne connaissais pas cette expression. Rassure-toi, tu parles français presque aussi couramment que nous. Sanotaan vielä kerran. Couramment.
et peut-être même mieux que certains Français. Okei, tuossa tulee Mari muuten tuo mieux que, mä en muista olisiko sulla ollut siinä se vipa paremmin kuin siellä kokkeessa. Te ette ole varmaan vielä saaneet niitä, mutta mä oon lähettänyt ne. Joo. Merci du compliment. Bon, je crois que le sauna est à bonne température maintenant. Maintenant. Prenez vos serviettes et suivez-moi. Et les maillots? On va au sauna, pas à la piscine. Une fois sur place, Thomas s'est déshabillé en 4e vitesse et s'est précipité dans le sauna. Il ne portait pas de maillot. Alors, on s'est dit qu'il fallait respecter les coutumes locales. Coutumes. Et après quelques minutes de réflexion, nous étions tout nus comme des vers, dans un sauna à plus de 80 degrés. Thomas n'arrêtait pas de jeter de l'eau sur les pieds brûlantes et la vapeur nous brûlait le visage. Vapeur. Oui, c'est ça. Okei, pannaanpa tuon vähäksi aikaa tuolta. Mä näen sun kasvot ja sitten katsotaan mitä me sieltä alleviivattaisiin. Niin tuolla on tommonen ilmaisu tuolla, kun alkaa tuo Damjään 7 sivulla, niin en plein hiver, keskellä talvea. En plein hiver. Tuo on sitten tähti taivaan alla ja kaikissa tuo plää-sana, vaikka se tarkoittaakin täyttä, mutta se sitten liittyy noihin moniin ilmaisuihin.
Ja sitten on ihan pakko tuokin alleviivata tuo par moi 20 degrés miinus 20 asteessa. Ja sitten tuo paraître à quelqu'un, eli me paraît impensable. Mahdoton, eli ei voi ajatellakaan. No sitten jos ajatellaan tätä toimintoja ja otetaan huomioon tuo juttelutehtävä tuolla, joka pitää meidän rakentaa sitten huolellisesti, niin tuo uimapuvun riisuminen Julianin repliikissä enlever son maillot 29. Ja sitten mennään vähän alaspäin. No tuo futuri on nyt semmoinen, että niin kuin tuo Verani ei kiinnitä hirveän paljon siihen vielä huomiota. Ja metsässä kävely, nythän on uudet lääketieteelliset todistukset siitä, että metsässä kävely vähentää jopa kolesterolia ja stressiä, niin otetaan tuo La Balade en Forêt 32 rivi kävely metsässä. Ja sitä voi sitten jatkaa eri lailla, kun tuo saunakin on hyvä terveydelle tuossa myöhemmin, niin se kävely metsässäkin on hyvä terveydelle. Se bien pour la santé. Ja sitten tuo miellyttäminen taas menee a preposition rakenteella, ça vous a plu. No, kun vaan tiedostaa tuon, niin ei tuota nyt välttämättä tietenkään tarvitse. Mutta plaire à quelqu'un, miellyttää jotakin. Mutta sitten tulee tuota käännöstä vartenkin, silloin tuo käännöstehtävä, niin autant de boulot. Autant de quelque chose. Niin paljon jotakin. Ja koivu, sehän on semmoinen puu, että niitä on esimerkiksi Saksaan viety. Että mä en ole yhtään varma, että sitä kaikkialla Ranskassa edes on koivua, että olisiko jossain Alppien rinteillä, en tiedä, niin se on semmoinen, kun se on valkorukkoinen ja vihreä. No sitten mennään autant de neige, niin paljon lunta. Ja koko elämässäni de ma vie, Julianin repliikki. Jamais de ma vie, ei koskaan elämässäni. Sitten sana presque liittyy tuohon jamaihin tuossa seuraavassa. Il ne neige presque jamais, ei juuri koskaan. Sada lunta. N'empêche que, paitsi viime talvena l'hiver dernier, ja jos haluaa kertoa, että jotakin teki viime talvena, niin ei tarvitse prepositiota, aloittaa vaan l'hiver dernier. Ja hetkonen nyt Mari ja Jenna, tai se ei oikeastaan koskenut sitä, mitä mä tähän nauhalle panin, mutta mistä mä juttelin Marin kanssa etukäteen. Nyt tuo myös on kielteinen tuo. Eli plus de transport en commun. Eihän silloin bussitkaan pystynyt tietenkään kulkemaan. Eli sitä ei myöskään ollut, niin ei ollut sitten kyyditystä kouluun. Että mä sanon sen niin kuin toisinpäin, tuon ensimmäisen asian. Eli molemmat näistä on, ettei niitä enää ollut. Plus d'école, ei koulua enää. Ja sitten kun elämä hymyilee, la belle vie. Onko meillä muuta sanontaa Suomessa kuin elämä hymyilee? No, tässä on kuitenkin ranskalainen vastine sille la belle vie. Eikö vaan la belle vie quoi? Mitä sanot, Mari? Sanotko jotakin? Niin kissanpäivät, joo. Mutta ei koki elämä hymyilee, niin silloinhan on kissanpäivät, joo. No niin, olkoon kumpi käännös tahansa. Sitten katsotaanpa. Sitten tuolla on tuommoinen ilmaisu Tuomaksen puheessa rivillä 43. Il y a
une grosse tempête de neige. Sehän kuvailee meidän talvea. Ja tuo on kätsä tuo, kun chasse on metsästä ja chasse on metsästys, niin sitten lumen metsästäjä on tuo lumiaura. Chasse. Mutta ajatellaksemme vähän kielioppia, niin sitten tuolla on tuo aucune excuse, ei mitään syytä. 44. Ja tarkoitatko, että tu veux dire? No, se tulee tuolla käännöksessä vielä. Sitten kun kiitetään jostakin, hypätään nyt sinne merci de, niin se kannattaa muistaa. Thank you for, se ei siis ihan samalla lailla järjesty samantyyppisellä prepositiolla, vaan merci de. Ja nuo eri saunatapahtumat, niin ne tulee sitten tuossa harjoituksessa. Ja katsotaanpa. No otetaan tuo esille vielä tuo 55 rivillä il fallait. Niin il faut on aina saman näköinen, samoin il fallait, mutta aikamuodoissa se sitten vaihtelee. Ja mennyttä aikaa on tuossa imperfecti fallait. Täytyi. Ja ilkosen alasti tunny, seuraava rivi. Comme devoir, eli ranskalaiset tuolla lailla sanoo. Tunny comme devoir. Ja lopettaa jonkun tekeminen, arrêter de faire quelque chose, on siinä toisessa viimeisellä. Ja sitten tuo brûler-verbi ja siitä tehty participi brûlant, joka on sitten muuttunut adjektiiviksi. Tuohan saattaisi kerundina olla en brûlant polttaen. Tuossa se on adjektiivi. No, katsellaanpa sitten eteenpäin tätä kirjaa ja mennään siihen aukeamalle 10 ja 11. Ja tässä yhteydessä huomataan sitten, että olen laittanut sinne marginaaliin taas ne harjoitusten korjaukset. Se on nyt ykkösellä se korjaukset ja opettaja opas kakkosena siellä. Sitten harjoituksen tarkastatte itse. Ja entiset on vielä jäljellä, niitä on sieltä loppupäästä poisteltu. Niin siinä voitaisiin tietysti katsoa yhdessäkin tuota kutosharjoitusta, mutta toisaalta sitten meidän pitäisi kuunnella mahdollisimman paljon, niin se voisi olla se ensimmäinen mahdollinen kotitehtävä siinä. Mutta katsotaan sitten tuota 7. Ja nyt tuossa, jos me sitten siirrellään noita ykkösjalujen lauseiden perään tai kummin me sitten niitä yhdistellään, niin tuossa äsken tuli viimeisimmäksi tuo être nu comme un verbe, niin se on olla ilkosillaan. Niin siihen kohtaan laitat ykkösen. Ja sitten mä Marita kysyin, ja Mikko, ai niin kuin sulla ei ole Mikko nyt kirjaa, niin sä oot vähän kyllä nyt ulkona, mutta pleurer comme une madeleine. Niin se pleurer on itkemistä ja mitä se voisi sitten olla, kun sitä vähän tehostetaan. Parkumista, joo. Sitten tämä viittaa pieneen ihmiseen tämä, tai johonkin pieneen tämä 3. Haut comme 3 pommes, eli korkea kuin 3 pottua olisi pantu, ei kun omenaa, anteeksi. Pottu on